No niin, ja tervetuloa taas tänne BJJ Suomeen ja JJBJJ analyysi videolle. Brasilian jutsu Suomen mestaruuskisat 2015 analyysissä alle 88.3 ruskean mustavöisten finaali. Tommi Pohjola vastaa Harri Paakkola. Eli Tommi Pohjola Jyväskylän Fight Clubilta ja Harri Paakkola BJJ Centeriltä. Pohjola harjas matkalla finaaliin Marko Nymanin mustavöisen tuolta Hipkolta. Sai walkoverin tuosta Pyylammasta. Tero Pyylammasta, kyllä. Pyylampi oli kipeä eikä päässyt. Ja Paakkola harjas sitten Tony Backman toisella puolen kaavia. Ja näin saatiin ottelu käyntiin siitä. Läpsyt ja jätkät liikenteeseen. Tää oli ottelu, mitä itse toivoin näkeväni näistä. Oho, se oli Tommilta aika hieno aloitus kyllä. Tuollainen se pitää ollakin kisoissa. Heti sweep-piirrytys hyppää tonne alle. Joo, siinä Paakkola vähän, tai eikä ihan vähänkään ylletty siitä, mutta sai kyllä hyvin kaivettua itsensä tohon, niinku, tohon tota, noin, takaisin istumaan. Sitten ei kumpikaan loppujen lopuksi päässyt oikein kunnolla päälle. Joo, Paakkola vanha kisakone. Ja tosi atleettinen kaveri, niin sai hyvin. Joo, hankala pitää kyllä aloillaan, että jos ei saa tosi kovaa kontrollia. Et Tommi siitä se jääkin sitten alle tilanteesta, mutta sai edun kuitenkin tossa alussa. Joo, Tommi selvästi parantunut aika paljon. Harmi, kun tuomari nyt tässä vähän. Joo, siinähän on. Tässä on deep healthy. Nyt teki Harri kyllä virheen, kun meni istumaan. Mä luulen, että tästä Harri haki triangelia tässä näin. Joo. Päältä. Se voi välillä onnistua, mutta se ei ole ihan tiukkana. Nyt se meni yllättävän tiukalle kyllä tossa, mutta tota, no, Tommi sai sitten kuitenkin revittyä kyynärpää ulos sieltä. Ja taas tommonen scramble-tilanne, mistä Tommi pääsi tonne pyörii vähän niskoilleen. No, Tommi hyvin hakee kyllä, selvästi niin tietää vähän mitä hakee sieltä. Siinä toeholdin yritys, joo. Siinä ei kyllä ollut mitään kontrollia tossa toeholdissa, se oli varmaan enemmänkin semmonen kiusaus, millä olisi päässyt päälle, mutta joo, se on just kiipes Pohjola selkään siitä tilanteesta. Se on just noin lopetusyritykset, jos ne epäonnistuu, niin voi olla, että toinen pääsee päälle. Siinä pitää tietää, milloin antaa sen niin mennä ja yrittää vaan itse päästä päälle. Kyllä. Joo, nyt on Tommi tiukasti repparissa ja lähtee hakemaan tuonne selkään, mutta jäi toi alempi huukki saamatta. Se on aina hankala lähteä siitä sitten hakemaan. Hyvin Harri puolustaa tota, kyllä tota selkäpositiota, ihan oikeaoppisesti hakee hartioita mattoja kannat tota alempaa huukkia. Joo. Tossa on just tärkeet, että kaikki paino tuohon jalan päälle, ettei lähde pomppiin liikaa, koska paino lähtee pois, siitä kaveri pystyy kääntää sen. Niin läskit vaan siihen reiden päälle, mihin on menossa. Just on käyty tätä peruskurssit paljon läpi nyt. Mut Harri on joo mun hyvä kaveri ja järkyttävä kunto, mut oli ollut vähän kipeä tässä. Mut hyvin Tommi hakee just. Joo, siinä Harri vähän pomppi, niin Tommi otti heti selän niinku. Joo, sai heti ton alemman huukin. Se ei oo vielä kunnolla kiinni, pitää päästä kiipeen noin jalat kunnolla yli. Mut pisteethän tosta sai varmaan. No nyt sai pisteet, kun sai noin jalat tonne sylille kunnolla. Siinä sitten tuomaristo raahaa rummit tonne lähemmäs keskustaan. Näin se pistetilanne kyllä, se on 4-0. Joo, Tommi sai tosta tilanteesta sai 4 pistettä ja siellä on 2 etua Tommilla. Siitä alasvientiyrityksestä ja luultavasti siitä aikaisemmasta selkätilanteesta sai. Ja Harri sai siitä triangeliyrityksestä kyllä ihan ansaitusti ne edun itselleen. Sitten Tommi teki jotain tosi typerää mun mielestä tuossa äsken. Kiipesi tonne korkealle niskaan ja sit Harri sai tiputettua tonne kyljelleen maahan. Joo, se on välillä aika paha virhe. Se mitä itse tekee tai niinku on huomannut, että vähän tuolla niinku maailmallakin ja sit isot miehet, niin ne vetää kaveri ihan littanaksi siihen. Niinku lantio vaan alaselkää, itsekin tykkää, niin kaverit lähtee ilmat pois. Sit. Joo, siinä, mä en tiedä, oliko Tommilla sitten ideana vähän niinku hyökätä tuohon käteen sieltä. Joo. Sieltä kiinni, että voi olla, että sen takia meni sinne ylös. Ja näköjään tuossa hakikin vähän käsilukkoa, mutta ei sitten kyllä ollut paikoillaan. Nyt jäi sieltä sitten vaan niinku haaveeksi se käsiluko hakemaan. Tää on hyvä matsi, tässä yritetään koko ajan ainakin. Et ei ole semmoista ollut semmoista paikoillaan olemista. Harri on tollanen aika. Joo, siinä kun on väsimätön. Kaksi liikkuvaa jujutsukaa vastakkain, niin siitä saa kyllä
tosi mielenkiintoisen ottelun aikaiseksi. Et vaikka laji itsessään ei ole mikään yleisölaji, niin sieltä onneksi löytyy tämmöisiä hyvinkin viihdyttäviä otteluita. Tasaisia, hyviä, liikkuvia matseja, niin saa silloin hyviä aikaiseksi. Siinä nyt Harri pääsi selkeästi niin kuin painostamaan tässä ja hakee, mutta on ehkä vähän ylhäällä tuolla ilman kontrollia, niin Tommi pääsee kääntyy alta pois, joskaan ei saanut kyllä kipattua siitä. No Harrilla on toi aika, peli on aika sellaista nopea temposta ja kun on kunto kova, niin se yleensä vähän menee tuohon päälle, ehkä silleen muille huonoa positioon tai silleen niin kuin se joku muu olisi siinä, mutta siinä Harri yrittää taas vetää Ezekieliin. Joo. Ja se yleensä saa se aika tiukalle. Mikäli on käsittänyt, Ezekiel on ihan Harrin bravuuritekniikoita. Joo. Et kyllä sieltä, ja tuossa nyt kun se hakee vahvasti Ezekieliä, itse sen verran kerkesin näkee tuossa aikaisemmin tätä matsia. Siinä on myös hyvä jatkoidea tulla mounttiin siitä Ezekielistä suoraan, kun huomaa, että se kuristus ei sinänsä tulekaan. Mutta Tommi saa puolustettua ja nappaa ton toisen jalan kiinni sieltä. Niin Harri ei päässyt sitten tulemaan ihan mounttiin asti. Et siinä oli hyvä momentumi Harrilla, että siinä olisi päässyt mahdollisesti nappaamaan 7 pistettä ohituksesta ja mountista. Et siinä oli, mutta taas Tommi hyvä puolustus myös siihen heti perään ja haki sen halfin kiinni. Tommi on kehittynyt valtavasti siitä, mitä mä viimeksi olen senkaan paininut. Et. Ja Harrikin on nyt itse asiassa tullut just tuolta. Mä onnistuin hänen polvensa tuossa rikkomaankin. Puolen vuoden tauolta tullut takaisin. Tässä näkyy vähän ehkä semmonen vähän liikaa semmoista nopeat liiket. Joo. Että ehkä pitäisi vähän enemmän ottaa sitä positioa haltuun. Joo, kyllä Harrikin on taas kehittynyt. Tuolla huomasi viimeksi kun Harri oli ottelemassa, niin ihan selkeitä kehittymistä ja kypsymistä tommoseen niinku ihan niinku huipputaso meininkiin. Että kyllä siinä on niinku taso kovenee vuosi vuodelta. Kyllä se vaan menee koko ajan eteenpäin. Ja se on hyvä, niin sen pitää mennäkin. Et ei tarvii junnata paikoillaan. Tossa huomaa, että Harri vaan painaa koko ajan. Joo, Tommi yritti tommoista pientä loopjogin poikasta sieltä, mutta ei ollut kyllä tulossa. Siinä on taas hyvä momentumi, mutta ihan pieni lipsautus siinä. Joo, Harri vetää ton longstepin vähän liikaa, menee sinne selälle. Et siinä oli tommonen chanssi, että jos kaverilla on hukki ja se pysyy, niin pääsee kääntää. Joo, Tommihan sai siitä 2 pointsia. Oho. Harri. 2 pointsia itselleen. Hetkinen seis. Minkähän takia? Harri ei nähtävästi saanut vielä. Katsoiko tuomari sitten, että on sen verran kylellään tossa noin? Vai oliko? Mm. No, edun nyt varmasti ainakin tosta sai, mutta siinä voisi jonkinlaista kampanjaa pitää myös pisteiden puolesta, mutta tuomaritkin on erehtyväisiä kyllä se. No joo, ja toi nyt on vähän rajoilla, että onko se piste niin vai ei, mutta tota noin, niin hyvin Tommi senkin pelasi sieltä kuitenkin pois. Ja tuossa oli äsken hyvä toi, vaan nyt yksi kohta kun näkyy, että Harri rikkoi ton otteen, niin se näkee noissa ylemmissä pöissä, että ei lähetä välttämättä, jos kaverilla on joku hyvä ote, niin ei lähdetä yrittää sitä omaa juttua, vaan rikotaan eka ote ja sitten lähdetään vasta sitä omaa juttua. Mikä sitten näkyy tuolla, varsinkin mustilveen, se voi olla aika puuduttavankin näköistä, kun vuoritalle rikotaan otteita. Mutta joo, ja mitä korkeammalle mennään tasossa, niin huomaa, että niitä otteita rikotaan ja niistä otteista kilpaillaan paljon enemmän. Joo. Se ei ole enää niin paljon, että kuka osaa paremmin tekniikkaa kuin kaikki sitä hyvin osaa, vaan kumpi sitten saa ne omat otteet, millä pystyy ne omat tekniikat ja kyllä taktiikat toteuttaa. Tässä on just toinen. Harri lähti hyökkäämään jalkaa vähän. Ja just loppukin itse asiassa aika kesken siinä. Ehkä enemmän haluaisi nähdä nykyään noita jalkalukkoja, yrityksiä. Tietenkin niissä on aina, että siinä voi jäädä pahasti alle, mutta joo, kyllä tossa aina mukava nähdä, kun pelataan vähän jalkoihin. Varsinkin nyt, kun saa taas ruskea ja mustavöisissä pelata jalkoihin. Siinä Tommi Pohjola vanha pingpong show aivan loppu ton matsin jälkeen. Joo. Ja tota noin, niin, mut oli kyllä hieno matsi mun mielestä molemmilta. Oli kyllä vauhtia, siinä oli. Joo, se on kyllä tommosta mun mielestä on kiva katsoa tollaista jujutsua, missä oikeesti niinku tapahtuu. Yleensä ystävällistä. Niin, tilanteet vaihtelevat, vaikka lopputulos oli 6-0, niin se ei kerro mun mielestä ihan koko totuutta siitä. Enemmänkin siinä oli, se oli sanotaanko huomattavasti tasaisempi, mitä pisteet antaa ilmoittaa. Et siinä oli kyllä
Ja mun mielestä Harrilla oli se, että mun mielestä on ihan sama, että 2-0, 12-0. Niinku, saa häviä kumminkin. Se on ihan totta, joo. Kunhan sä vedät loppuun asti, että yrittää joo. vaan. Ei sitä kannata siihen, että mä häviin 2-0, niin onko se parempi sitten kuin 12-0? Niin, se ei ole yhtään se vähempää häviä. Niin, niin. Myöskään, että. Siinä taisteltiin loppuun asti, että. Kyllä. Mut joo, huikea matsi. Ei muuta kuin kommentoikaa, mitä tykkäsitte matsista ja jos oli näistä kisoista jonkinlaista mielipidettä tai ylipäätään asioista, niin ei muuta kuin laittakaa kommenttia. Tattis.